Lappeenranta, 19. marraskuuta 1957. Rakkaani Martti, voi rakas, jo tuntisit itsessäsi, miten hirvittävä ikävä minulla on sinua, Martti. Olet minulle rakkain ja tärkein ihminen. Ajatukseni ovat kaikin ajoin sinun mukanasi. Ehkä se niin on. Ihminen on kaikkein ensimmäinen. Ihminen, jota rakastaa. Se olet sinä, Martti, minun oma kultapoika. Kiitos, rakas sormuksesta. Se on kaunis. Se on sitäkin rakkaampi minulle, kun siinä on sinun nimesi. Pidän sitä aina joskus. Tahtoni on vain se, että saisimme elämämme järjestymään niin, että saisimme asua ja elää yhdessä, missä tahansa. Voit olla varma, rakastan sinua omanani. Sydämeni pohjia myöten, loppuun saakka. Rakas, et koskaan ole yksin silloin. Meillä on toisemme. Sinun ikioma, Uolevi.